No niin, Lasse. Mulla on sulle täällä vähän valikoituna valokuvia. Nämä tulee vähän yllätyksenä sulle, niin mitäs sulla tulee mieleen näistä? Tässä on No, ensimmäinen kuva tällainen näin. no tää on Münchenin 5 tonnin juoksusta. En tiedä, onko loppupäätä vai onko ihan, no kyllä täällä rupeaa aika lopussa olemaan, kun täällä on tuolla takempana näkyy Norrbottin on kaukana. Kamurikin kyllä kaatui jossain vaiheessa, en tiedä sanoa, että hän ei ollut enää loppuvaiheessa mukana. Ja entäs tämä kuva sitten? No tää on varmaan vielä kesken juoksua, koska tuo kamuri on noin lähellä vielä. Että mä muistan sen, kun mä olin nurmikon pinnassa, niin sitten mä näin vaan, että joku tulee, mutta en mä tiedä kuka sieltä tulee. Että tulee silleen päälle, että ei ainakaan loukkaantuisi. Mutta ei paljon muuta. No, mitäs muistoja tällaisesta kuvasta? Tästä kuvasta ei ole paljon mitään muistoa muuta kuin se, että mä jossain vaiheessa tässä näen, että kamurit tai joku tulee ja sitä ajattelin, että kun menisi niin pitkälle ja sitten sen jälkeen mulla oli ajatus tai muistikuva oli niin omasta päästä sellainen, että mä lähden niin rataa väärään suuntaan ja yleisö rupeaa sieltä sitten vinkkaamaan, että hei, väärä suunta. Mutta onneksi nyt oli vaan jotenkin oma mielikuva. Mites olit kuitenkin treenannut tosi paljon ja ollut pitkä projekti, vuosien projekti noihin kisoihin, niin eikö käynyt mielessä, että hittolainen, että kisa on tässä, että minä lopetan tämän reissun ja säästän voimia sitten seuraavaan kisaan? Ei missään vaiheessa mä ainakaan muista, että olisi mitään käynyt semmoista, että tähän loppuu, mutta tämä oli niin sopivalla hetkellä ja sitten oli yksi juoksun hitaampia hetkiä, että tavallaan sen takia mentiin, kun me juostiin vähän niin kuin tavallaan porukan päälle, niin siitä sitten jalat jotenkin, en tiedä sitten mitenkä se meni, mutta tuohan näyttää pahalta tuo jalka, että se olisi voinut tulla päällekin. Todella pahalta. Ja eikö tämä kisa ollut semmoinen, missä oli tosi sahava se vauhti? Ensimmäinen kierros. No, tässä oli tuo Bedfordihan teki siitä juoksun silleen, että hän koitti vetää koko ajan sitä letkaa ja niin kauan veti kuin jakso. Mites sitten tässä on sitten toinen kisa? No tämä on Montrealin kisan loppuhetket, että tässä on minä ja Wax ja Rickson ja sitten Hillebrandt tuolla möyrii tuolla, joka kuitenkin tämän kuvan perusteella niin ei se millään voi olla kolmas, mutta niin siitä vaan kolmas tuli. Ootko muuten pitänyt yhteyksiä joihinkin näistä kavereista? Tavattiin kaikki noin 96, kun oli Atlantas toi mun patsaan paljastustilaisuus siellä, niin nämä kaikki kaverit oli siellä. Wow. Miten sitten tällainen kuva? Tässä on vähän tällaista juhlatunnelmaakin mukana. Tää on varmaan tuolta meidän Kiparkatista, kun oli niin vastaanottojuhlat Myrskylässä silloin. Mä luulen, että tää on sieltä. Minkälainen se vastaanotto oli? No siellä oli paljon väkeä, kun tuossa on toi meidän urheiluseuran tanssilava, niin siellä oli sitten ne vastaanottoja ja sitten siellä oli yleisöhaastattelua ja kaikenlaista. Ajatukset näköjään jossain pyörii, mutta en tiedä missä. Varmaan silloin Suomi kuitenkin edelleen on urheiluhullu maa ja silloin on ollut varmaan vielä kahta kauheammin ja ollut pari TV-kanavaa ja se suoritus mitä silloin oli, niin se vastaanotto oli varmaan aikamoinen hullunmylly, niin osasitko sä varautua siihen, miten Suomi meni hulluksi niistä sun voitoista? No en mä oikeastaan, kyllä kaikki oli niinku uutta, että kukaan ei koskaan missään vaiheessa on niin kuin sanonut, että jos nyt tulee näin ja näin, että mitä sitten. Ja sitten just toinen,
jos kerran aikaisemmin puhuttiin, meillä silloin olisi pitänyt osaa sanoa monta kertaa ei. Näiden tapahtumien jälkeen tietenkin, kun silloin ruvettiin vähän kiskomaan sinne sun tänne. Että. Joo, mä kattelin niitä sun juoksuhistoriaa, niin 72 tuli 2 olympiakultaa. Olisi voinut kuvitella, että se 73 olisi ollut toinen jatkohuippuvuosi, mutta siitä tulikin tämmöinen välivuosi. Siitä tuli vähän sellainen niin markkinavuosi. Niin oliko se just tästä näin, että sua vietiin kaikkiin kissaristiesiin? Mahdollisimman paljon ja sitten toiset lupaili, sitten vaan piti mennä. Että itse ei päässyt oikein niin kuin sanomaan, että nyt ei käy. Semmoinen pyöritys, mikä on ollut niiden kisojen jälkeen, niin mistä ihmeestä sä sait kaivettua sen niin kuin motivaatio ja varmaan hirveä yleisön paine myös sinne 76 olympialaisiin? No 76 oli, siellä oli kuitenkin 74 oli EM-kisat välivuotena, että se antoi vähän niin kuin hengähdystaukoa ja kuitenkin siellä nyt sentään jollain lailla vielä pärjäsi, niin kuin sain pronssimitalin sitten, niin se antoi tietysti ja sitten kaikki paikat oli kunnossa sitten. Ja sitten sitä hurlumheitä ei enää ollut niin paljon ja siihen aikaan oppi sitten sanomaan jo, että nyt ei käy. Mulla on hyvä ystävä, se on semmoinen Jussi Nokelainen ja hän on niin kuin polkujuoksussa ihan huippuja ja hän joskus kertoi, että hän oli tutkinut teikäläisen harjoituskirjoja ja sitten se oli miettinyt, että siellä niin kuin hänen oma analyysinsä oli ollut silleen, että sä olit mestari ajoittamaan sun kunnon näihin niin kuin arvokisoihin, niin pitääkö se sun paikkaansa vai miten sä itse näkisit? No kyllä mä sanon, että siinä on valmentajan sormet aika paljon pelissä sitten, että miten tehdään sitten se loppuhetki. Että tietysti koko kesä ennen kilpailukauden aikana niin piti vähän suunnitella, että minkälaisia kisoja juostaan. Oliko välillä sille, että olisi tehnyt mieli juosta enemmänkin, mutta valmentaja sanoi sitten, että nyt ei mennä kyllä. Että. En mä tiedä oikeastaan, oliko sellaista missään vaiheessa, että kyllä ehkä sitten joskus jotain yritti tehdä, mutta aina meillä oli yllättävän hyvä luottamus niin kuin keskenään, että kun hän teki niin kuin ohjelman, niin mä voi sanoa, että aika hyvin pidin sen, että jos tuli lepopäivä, niin en lähtenyt niin kuin kirjimään sitä kiinni tai jotain muuta. Joo. Ja saiko talvella hiihtää? Sai hiihtääkin, jos vaan halus, mutta kyllä mä 20-vuotiaaksi asti hiihdinkin vielä jonkun verran ja kilpailinkin, mutta sitten sen jälkeen se rupesi sitten jäämään kyllä. Joo. Mites ootko miettinyt, kun juoksit tosiaan se maailmanennätyksen kympillä esimerkiksi se 27-38, niin nyt kun on näitä superkenkiä tullut, missä on hiilikuitupohjat ja muuta, niin ootko ikinä miettinyt sitä, että jos sulla olisi nämä nykyaikaiset välineet, mitä on, niin olisiko aika ollut nopeampia, jos olisi, niin kuinka paljon? Tuohon on kyllä vaikea sanoa ja ottaa mitään kantaa, kun mulla on nyt 1 tai 2 kengät niitä uusia lenkkareita, mutta en ole koskaan piikkaria kokeillut, että minkälainen se sitten on, että pomppaako se mukaan. Mutta nämä lenkkaritkin, niin nämä tuntuu vähän kuin olisi niin kuin suolalla koko ajan. Joo. Mites kun tässä on nyt paljon puhuttu viime vuosina norjalaisten metodista ja nyt ruotsalainenkin taas voittaa yhdellä pitkällä matkalla pronssia näissä MM-kisoissa. Ja no totta kai Alisa juoksi tosi upeasti 5., mutta miten sä näkisit, että onko meillä Suomessa kaikki hyvin tällä hetkellä kestävyysjuoksussa vai onko jotain sellaista, että meidän pitäisi vähän enemmän katsoa, mitä niin kuin Norjassa ja Ruotsissa tehdään tai muuta? Onko sulla näkemystä? No en mä tiedä, tarvitsisiko katsoa mistään. Musta täytyisi ensin vaan tehdä, että paljonko ne pojat juoksee ja tytöt juoksee. Ja kun mä kuuntelin tuon Japanissa, niin sieltä puhuttiin jo, että tytötkin juoksee siellä 1000 kilometriä kuukaudessa. Että niin se on, tää on vaikea. En uskalla sanoa mitään, mutta mä uskon, että suomalainen valmennustieto kyllä pitäisi olla samalla tasolla kuin kaikilla muillakin on.
Ei, vaikea on sanoa. Katsotaan valokuvia No, taas. katsotaan. Tällainen. Mistäs tämä on? Tää on kyllä Münchenin kisoista kanssa. Tää on 10 juoksusta, koska täällä on Jifteri ja Puttemans ja muita näkyy tuolla kauempana sitten. Semmoisesta juoksusta se on, niin se on aika alkuvaiheessa, kun ollaan aika suppeissa nipussa vielä. No, sitten on tää erittäin kiistelty, kuuluisa kuva. Onko tästä nyt kulunut sen verran pitkä aika, että Suomen kanssa saisi vihdoin ja viimein tietää, että oliko tämä suunniteltu markkinointikikka vai ihan aidosti jalassa jotain? Kun olisikin markkinointikikka, niin sitten se olisi voinut siitä sitten tehdä rahaakin, mutta kyllä tämä oli ihan enemmän silleen, että kun piikkarin laittaa jalkaan, niin jalka sen verran turpoa ja ne oli niin tiukat, että ne oli pakko ottaa tavallaan pois. Niin kuin se jalka, että se vapautui se jalka. Että ei näin jälkeenpäin niin ajatellen, silloin olisi pitänyt suunnitella tällä temppu etukäteen. Ja oliko se tosiaan niin, että näit nytten näissä MM-kisoissa sen kaveri, joka on tehnyt nämä kengät? Se japanilaisen kaveri. Joo, tapasin sieltä. Mä voin tehdä sen verran nyt, kun nämä piikkarit on tuossa, niin nämä on nyt lailliset piikkarit. Ja Montrealissa ensimmäisen kerran elämässä, niin mulla eikä koskaan muuta kertaa ole, niin mitattiin kannan ja päkien korkeusero. Ja näissä mä juoksin ensimmäisen välierän tai alkukilpailun pikkusen korkeammalla kannalla kuin sitten loppukilpailuun. Niin se suutari Montrealissa sitten laittoi sen kengän oikein, se otti 2 milliä sieltä pois, kun se oli liian paksu. Oho, kiinnostavaa. Ja sitten vähän tämmönen yllätyskuva. En tiedä, mitäs tästä on sanottavaa. No, tämä on sellainen, että mä olen joskus tämän kuvan saanut, mutta tämähän on niin kuin jostain muualta tai Mongoliastahan tämä varmaan on lähtöisin, että se on siellä, siellä tehty ja muuta. Tässähän ei ole mitään muuta kuin kuva on olemassa, mutta esimerkiksi kilpailun numero on väärä ja kaikkea muuta. Että. Onko sulla mitään käsitystä, että minkä ihmeen takia ne on Mongoliasta tehnyt postimerkin teikäläisen? Ei minkäänlaista hajua kyllä, että mikä on ollut. Mutta ehkä siellä on aktiivinen tällainen postimerkin keräilijä tai joku muu, joka on halunnut tehdä tämmöisen kuvan. Vaikea sanoa. Kiitos.